Jälleen kerran leikkauspyörä vie. Purra Orpo piirtää linjaa syvään. Al nousee kansa, tuntee nyt sen ikeen. Kuinka selviän kuvassa pennit vain. Jälleen kerran! Hallitusveitset esiin saa. Päättäjät vaihtuu, mut katso meillä kestään. Verot kiristy, taskut käyvät tyhjemmiksi. Kansa raataa, niin ajetaan me köyhyyteen. Purra Orpo taas johdossa he seisoo. Taakkamme raskas, niin kohtuuton meistä tuntuu. Jälleen me maksamme, leikkuri heilahtaa. Kuinka kestää voi kun pennitkin on kadoksissa?